puhutaan tuosta purkillisesta kärpäsiä sitten, että millaisella meiningillä tota levyä ensinnäkin tehtiin ja koska tämä on valmistunut, kun tässä tuntuu, että nykyään ei oikein tiedä, että koska niinku levyt on tehty ja koska ne sitten tulee ulos. Se oli vähän vuosi sitten tammi-helmikuussa, kun ruvettiin ihan ekan kerran nauhoittaa. Tai siis niin kuin ihan melkein vuoden alussa. Olisiko se ollut helmi-maaliskuu, jotain siitä ensimmäisen 3 kuukauden aikana viime vuonna, niin ruvettiin tekemään ensimmäisiä rumpunauhoja. Sitten se vähän siinä niin kuin puolen vuoden mittaan nauhoiteltiin rumpuja ja kaikkea muuta. Ja viimeiset asiat saatiin purkkiin sitten syksyllä. Olisiko ollut vai loppukesästä? Joo, suunnilleen. Heti sen splitin jälkeen pistettiin nauhoituskoneet pyöriin. Oikeastaan koko ajan ollut tota joku, ei ollut paljon jääty lepäilemään niin sanotusti, että ollut koko ajan joku rokkis käynnissä. Mutta siinä sitä ääniteltiin, mitäkään kannuissa meni, tovi. Ja tota, pikkusta hiljaa sitten kitaroita ja beissejä, että kaikki tehtiin itse täällä treenikämpällä. Se oli just siinä hyvä, että oli semmoinen, sai niin kuin omaan tahtiin tehdä, kun täällä oli kaikki mahdollisuudet äänittää ja saada tätä tehtyä, niin ei ollut semmoista kauhean tarkkaa niin kuin aikataulua, että tultiin aina silloin, kun teki mieli, niin tultiin nauhoittaa ja se ehkä tietyllä tapaa kuuluukin siinä tota, levyllä, mutta että ei ollut semmoista stressiä siinä nauhoittamisessa. Kyllä vaikutti siihen, että kaikkea nauhoitettu kerralla, että kasattiin ja purettiin äänitysvälineet ja sitten soundi muuttuu vähän biiseillä just sen takia, koska ne on vaan uudestaan pyrkätty sinne samaan paikkaan. Sitten siinä saattoi vähän instrumentit vaihtua, että jossain kohtaa oli eri symbaalit ja eri virveliä jossain biisissä. Että se yhtenäistä soundia sen takia, kun se oli vähän semmoinen hajanainen se äänityssessio. Sitten tuli uutta vahvistinta, miten sössi kitarasoundit ihan totaalisesti 2 biisissä tai 3. Parissa biisissä oli oikein jo miksaa sen jälkeen. Saatiin myös kuitenkin. Niin, että Makehan teki huikeat työtä, kun se sai tämmöisen niin kuin erikoisen projektin, että on 10 eri soundilla äänitetty ja pitäisi saada sitten jotenkin semmoinen yhtenäinen kokonaisuus, niin hyvin kyllä hoitu. Tilkko teki, kun ei muutenkaan ihan hirveätä semmoista kokemusta sinänsä ollut tuosta, että itse vähän niin kuin opetellut sitä miksaamishommaa, niin sitten tämä oli aika sellainen massiivinen yritys, mutta saatiin maaliin kyllä. Ja olen ainakin itse ihan tyytyväinen siihen, mitä saatiin tehtyä. Ja onhan se helvetin hienoa saada se savi oikein kiekolla fyysisenä, niin kyllä se oli palkitsevaa. Joo, jos toi tekoprosessi oli stressitöntä, niin miten tämä julkaisu sitten, että eletään vähän hankalaa aikaa uuden musiikin julkaisemiselle? Joo, siis se on ollut yksi helvetinmoinen prosessi, kun levyjen myyminen on ihan hemmetin vaikeaa ylipäätänsä ja kaikki tapahtuu keikoilla, niin nyt ei tapahdu, kun ei ole niitä keikkoja ja kaikki toimii vaan Facebookin kautta ja kavereiden kautta ja puskaradion kautta, vähän niin kuin vanhaa hyvää aikaan sitten. En mä tiedä, miten ne oikein sai sumplittua ne asiat silloin, mutta me ollaan ainakin ihan sylikulvia vielä levyjä. Että haastatteluun, kun arviointiin niitä sai lähetettyä parit ja joo. Sieltä tuli parempaa kuin meidän kouluarvosana. Tuli takaisin. Niin. Ihan positiivista. Se on kyllä. Keskiarvo ylitty. Ehkäpä sitten, kun keikat saataisiin rullaa, niin menee levyjäkin kaupaksi siinä. Ja sormet ristissä kohti kesää. Kyllä. Niin. Mut kyllä se vähän vaikuttaa siltä, että viimeistään heinäkuussa olisi sitten keikkaa mahdollista järjestää semmoista pienempaa. Ja sitten voit saada sitä myyntiinkin, kun porukka on tarpeeksi kännissä, niin ostaa niitä levyjä. Menee kynnys ylittyy. Tiukat myyntipuheet vaan päälle. Noin. Tästä saat hyvä. Tiukka diili, ainoastaan sulle. Joo, jos haluaisitte nostaa tuolta levyltä yhden biisin niin kuin esiin ja kertoa vähän taustoja, niin mikä se voisi olla? Ruutanaista tietysti yksi, kun se on yksi meidän vanhempia biisejä tai ihan ensimmäisiä, mitä tyyli tehtiin ja kuitenkin nyt vasta nauhoitettiin se. Se on ollut aina vähän siellä mappiöössä tavallaan piilossa.
Mutta ehkä jos haluaisi, niin kyllä toi ehkä tervetulo on semmoinen, niin kuin, mikä olisi kans kiva nostaa jalustalle, ainakin omalta osalta. Siinä niin kuin, on ollut omat synkät hetket takana ja siitä sitten on skriivailtu sanat. Ja mitään muistikuvia ei kyllä koko tekoprosessista ole. Mä toin sen silloin tänne ja sen piti olla ballaadi. Ja se on itse asiassa meidän tokalla EP:llä kaosmasennuksella hitaampana versiona. Ja mä en sitten oikein tykännyt siitä hitaammasta versiosta enää. Se oli vähän liian. Antisalle rähimoa. Niin, niin. Nostettiin sitten vähän vauhtia siinä ja tehtiin siitä semmoinen vauhdikkaampi ralli, niin se toimi huomattavasti paremmin. Ja siinä on niin kuin... Tuohon niin kuin sanotuspuoleen, kun ei, mä en itse sanota meidän biisejä, niin vaikea sanoa, että mikä olisi semmoinen, niin kuin, missä olisi hyvä tarina taustalla. Mutta ihan mun mielestä hauska tarina on kyllä, niin kuin, siis, niin kuin tarinankerrallisesti biiseissä, niin saatan ostaa uudet vaatteet. Tähän on ihan meidän niin kuin mun lyriikan puolesta semmoinen ihan niin kuin hienoin, joo. Hienoin tarina. Vähän on kieliposkella. No, mutta se on ihan hyvä. Kyllä. Joo, varmaan joka biisin taustalla on joku tarina. Että se, mikä mua olisi ehkä kiinnostanut, niin mä olisin halunnut kuulla, että mikä tuon yksi, #1 biisin taustalla, että mikä tarina siellä on. Ihan hemmetin hyvä kysymys. Mä oon kirjoittanut siihen joskus sanat, ja se on aina ollut semmoinen totaalinen jämäbiisi. Aina kun sitä on soitettu livenä, mä oon unohtanut ekan säkeistön tai tokan säkeistön siitä. Ja mä en ole oikeastaan ikinä siitä tykännyt siitä. Alun perin se kulki nimellä Misfits, kun siitä oltiin pöllitty käytännössä se sävel. Se on ihan suoraan Dig Up Her Bones mun mielestä. Silleen epäsuorasti. Jotain viitteitä ehkä otettu. Ja tarinana siinä nyt on tämmöinen perus omalle ongelmalleen sokea kaveri, mikä kaikkien pitää kertoa, että hänellä on ongelma, mutta hän ei vaan ymmärrä sitä. Ja se on kuuro sitten kaikelle puheelle siinä ja jatkaa vaan dokaamista. Siinä on, mä en tiedä, oliko ehkä tarina alun perin pohjaa siitä, kun mä olin yksi yö 18 kesäisenä pyörin Pasilassa pilkun jälkeen. Siellä mä oikein enää ei ole suuntavaisesti toiminut, mä en tiennyt, missä mä oikein olin. Ja sitten mä olin, että kuka mä oon et, ja missä mä oon. Sitten mä olin kirjoittanut niitä sanoja ylös ton puhelimeen. Ja sieltä mä sitten kaivelin niitä. Mä olin siinä vähän kirjoitellut ajatuksissani sitten lyriikoita. Ja niistä sitten muodostui toi biisi, mille ei ole vieläkään nimeä. Ajateltiin, että kun se on LP:n ensimmäinen biisi, A-puolen numero 1, niin siitä tulee... Ja siinä mainitaan numero 1. Niin muuten onkin. Loseri numero 1. Hyvä kertoa sulle jo omille sanoja. No kun en mä muista. Sehän siinä on justiinsa. Musta tuntuu, monessakin tai suurimmassa osassa noista meidän biiseistä on ainakin itsellä myös se varmaan Henkalle, että on aina erilaisissa tilanteissa ja tiloissa tullut jotain yksittäisiä tällaisia ideoita ja pätkiä ja sitten niistä on vähän niin kuin kirjoitettu vähän jotain ylös ja sitten myöhemmin vähän jotain toista ja sitten niistä on loput saatu tiivistettyä sellainen, että siinä on yksi joku, tai että siinä pysyy sellainen tietty punainen lanka, että ne on yksittäisistä jutuista. Niin eikö se tullut jossain työpaikalla vessassa, kun istut paskalla tai jotain tavalla? No sielläkin on tullut hyvin useita joo. Mutta justiinsa, että niistä on saatu sitten kuitenkin kasattua sellainen yksittäinen kokonaisuus, että ne ei ole, no en tiedä Henkasta, kuinka useita se on kirjoittanut, mutta mä en ole ehkä ainuttakaan biisiä saanut tehtyä silleen, että mä aloitan, että nyt mä kirjoitan, tässä on nämä sanat näin ja tämä tarina menee tälleen, vaan se on vähän niin kuin eri tilanteista roiskittu sellaisia yksittäisiä ajatuksia ja sitten saatu ne kasattua siihen. Että ehkä se kaikki biisintekoprosessi ja sanatekoprosessikin on sellaista tavallaan semmoista, että ei oteta mitään paineita tai stressiä siitä. Tehdään vaan niin kauan, kun sitä kestää ja sitten se on siinä, että ei mitään tietyllä tapaa vähän semmoista ei niin suunnitelmallista. Että usein ne meidän onkin ne biisit, että kun tehdään jotain uutta, niin Henkka tai minä laittaa. Mulla olisi tällainen näin, että joku ränttätäntä biisiä, ja sitten seuraavan kerran, kun mennään reenikselle, niin sitten se on jo vähän niin kuin siinä, että no niin, tästä tulee tällainen, että ei aleta niin kuin liikaa tavallaan
miettimään ja hinkkailemaan, että se on semmoinen, suht suoraviivastahan noi on toi meidän musiikki, niin siinä pysyy myös semmoinen mielenkiinto, että ei tarvitse alkaa niin kuin vääntämällä vääntää. Joo. Tehokasta ja toimivaa silleen. Simppeli. Joo, mitä sitten sanoittekin, että sormet ristiset pääsis keikoille, ainakin nyt sitten vielä tämän vuoden puolella, niin miten teillä nyt on, miten mahdollista se on tällä hetkellä suunnitella tulevaisuutta? Että alkaako teillä olemaan toiseenkin levyyn jo materiaalia vai miten tämä niin kuin korona-aika on hoitunut? Meillä on kohta materiaalia, mutta... Niin, tosiaan on. Joo, ollaan sitä suunniteltu toista tai seuraavaa EP:tä. Saatiin just ennen kuin rumpalimies lähti sinne, missä nyt siellä ootkin, niin saatiin otettua nauhalle muutamat, ja sitten Henkankaan käytiin itsekseen nauhoittelemaan sitten muut kitarat ja bassot siihen ja laulut, ja että on niin kuin, ollaan saatu siinä mielessä vielä vietyä eteenpäin kyllä tätä ihan tässä korona-aikaankin, että kun ei ole keikoille päässyt, niin kuitenkin ei ole tarvinnut ihan täysin telakalle laittaa hommia, ja mutta ollaan kyllä selvästi silleen vähän niin kuin, ei nyt, no ehkä vähän rentouduttu silleen, josta ei ole Henkankaankaan niin usein nyt käyty täällä, tehty vähän omia prokkiksia, mitä on ollut, että ei ole silleen niin kuin, vähän semmoinen irtiotto, että sitten taas kun Jami palaa ja päästään ehkä niille keikoille, niin sitten on taas jaksaa vähän. Jukka äänityskesä. Kyllä. Mä oon kanssa tuutannut tuon meidän WhatsApp-ryhmän täyteen kaikkia uusia biisejä, mitä mä oon nyt tehnyt, niin kyllä siellä nyt kuutisen kappaletta, mitä mä laskeskelin, niin on nyt kirjoitettu valmiiksi, että se ei vaadi muuta kuin enää loppubändin vaan soittamaan niitä. Ja... Joo. Materiaalia tulee kyllä koko ajan. En usko, että se toinen levykään mikään idioottimaisempi idea on tuossa. Ei nyt lähitulevaisuudessa. Niin, mutta niin se pitää taas oman pätäkkänsä kerätä. Niin. Sitten kun myydään ensin näyttäviä vähän, niin, mutta materiaalia kyllä löytyy. Sitä löytyy kyllä. Ja ihan hyvä sitten päästä keikoillakin soittaa, ettei on yleisöllekin jotain uutta kuultavaa sitten, kun tästä päästään, ettei tarvii vanhoja polkea loppuun. Joo, miltä se ajatus tuntuu, että jos täytyisi niin kuin vielä yksi uusi levytys niin kuin julkaista tämmöisen aikana, ettei pääse keikoille, että onko se niin kuin ihan täys mahdottomuus? Kyllä se niin kuin rahallisesti. Koska sen haluaa julkaista vinyylinä kuitenkin, että sehän siinä on se CD-tä nyt ei silleen kauheasti huvita julkaista, kun ei kukaan niitä osta ja sitten itse ainakaan CD-tä kuuntelee, että sinne ne jää kerää pölyä ja diginä pelkästään julkaiseminen, koko levy niin tuntuu vähän hölmöltä idealta, että ne on vaan sitten niinku bitteinä Spotifyssa, että ei siinä sen haluaa tehdä sitten kuitenkin alusta loppuun kunnolla ja painaa vinyylille, niin sekin kuitenkin on 3-0 summa, mikä siihen pitää lyödä sitten rahaa kiinni, niin ei ole ihan näin marketti raksa ihmisillä kauheasti tuolla takataskussa ylimääräisiä tonttuja sitä varten lyödä. Että kaikki ollaan kuitenkin omasta pussista maksettu ja sillä pidetty se säästöliekki tavallaan yllä, että kaikki mitä pystyy niin tehty itse, että saa pysyä hinnan kurissa, mutta on se aina justiinsa oma hintansa tehdä se levy, että ei nyt varmaan ihan ole tämän vuoden juttu, se saa nähdä, onko sitten ensi vuodenkaan. Tietysti toivotaan, saa nähdä, miten nämä lähtee käyntiin nämä keikat. Vaan tarpeeksi tavaraa, että taloudellinen tilanteen antaa periksi, niin sitten tuutetaan pihalle.